Ja kuvataan. Hiljaisuuskuvaus. Käyntiin. Ääni käy. Olkaa hyvä. Korvein mekät käistä mullostamaan. Vaajat, ei mikä joukkue. Miksei kuulu ilmoitusta? Ase, apteekkari! Työnnähän sinäkin apteekkarin ne poronsarvi uuttees kunnonlääkärin virveli. Maan on uudeksi luotava maan! Et Markus setä, se tässä jo. Et Markus setä täällä. Kaikkien lapsien ystävä Markus setä. Mitä ystävä? Nyt pikku Liisa laulaa meille ja lausuu runot sen jälkeen. Eihän sinne puhille. Mä en oo ikinä. Jotakin tietysti pilta. Sitko lopuksi vielä Pekkoa mennä, noin menee tonne. Sitten kun se on tullut, niin Pekko tulee lopuksi samassa kuvassa sukellusvaatteet menee. Sieltä tulee parotti perään. Ääni käy. Ota hyvä. Päivää. Onko Reino näkynyt? Viime vuodenkin. Joo. Vähän oikee. Viime ja edellis paljon. Joo. Paikoon. Noin. Mitäs sitten tapahtuu? Jokahan kalja ja syökää jäätelöä ja sitä rataa. Pidetään kivaa iltaa, että sitten vai. Niin. Koivusalo. En mä tiedä. En luvannut Koivusalon piikkiin. Koivusalon esiintymisen lasku. Korjataan vähän. Joo. Elikkä niin tarkoitus on vaan se, että vietetään kiva kesäilta tässä ja nautitaan. Täällä on hieno keli. Siinä on mahtavaa. Niin. Sellainen on tarkoitus. Ei ole